Niin, Aatu taas täällä kentän laidalla. Peli päättyi HJS:llä juuri nyt. Ketä vastaan pelasit? Futuraa vastaan. No mites peli meni? 2-1 voitettiin, että joukkueellisesti pelasimme aika hyvin. Hyvä. No tuliko itsellesi tehoja? 0+2, 2 syöttöä. Se on hyvä. Mikä suusta jalkapallossa on tärkeää? Joukkuepelaaminen. Mistä sä tuut? Parolasta. Mutta pelaat HJS:stä? Kyllä. Mitäs tää turnaus vaikuttaa sun mieleen? Ihan hyvältä, että hienosti, kun kaikki futisjoukkueet melkein tulee tänne, ja tää on hienoa, kun jaksaa järjestää tällaista. Kyllä. Kiitoksia Jamille, ja me jatkamme nyt sitten seuraaviin kohteisiin.